Kerätäks te antiikkiesineitä vai? Ei, tää kuuluu mun työhöni. Vai mihin työhön? Mä teen juttua Helsingin keskustasuunnitelmasta. Tuohonko se on tarkoitus sijoittaa se uusi linja-autoasema? Siihen ei ole kyllä mitään järkeä. Kiitos. Kaikki maalaisliikenne tuodaan suoraan kaupungin keskustaan. Tehän ette tunne toisianne. Tässä on Eevan veli Jussi ja Telle. Kuule Telle, missä sä oikein majailet? Hotellissahan minä. Hotellissa? Sä voit asua Eeva asunnossa, kun sä menee matkoille. Niin. Mä menen 4 päivästä Tukholmaan, voit asua mun huoneessani. Ihan totta. Totta kai. No sittenhän mä pääsin yhtä aikaa eroon 2 naisesta. Minulla on ystävä, rakkaus, tovereita. Minulla on elämä, tämä päivä ja tulevaisuus. Minulla on Mennäänkö naimisiin? elämä, tämä päivä ja tulevaisuus.